Tanssireissuja. Tarinoita kirkon kylältä. Loppukesän lämpöä oli vielä ilmassa, kun istuin kylän taksissa matkalla kirkonkylän tansseihin. Takapenkillä oli 4 nuorta naista, yksi heistä tulisi myöhemmin olemaan vaimoni, mutta vain tilapäisesti, eli 2 vuotta. 3 muuta olivat hänen opiskelukavereitaan, täynnä nuoruuden intoa ja valmiita valloittamaan tanssilattian. Saavuttuamme tanssipaikalle, yksi tytöistä kysyi, kuka ostaa liput. Ei kukaan, vastasin itsevarmana, minä hoidan homman. Astuin lippuluukulle ja ilmoitin leveästi, 5 ilmaislippua, kiitos. Lipunmyyjä katsoi minua epäuskoisena, mutta hänen takanaan seisonut järjestysmies puuttui peliin, sanoen, anna liput, hän on tuttu kaveri. Soittelee täällä usein. Näin pääsimme sisään, senttiäkään köyhempänä. Salin puolella ehdimme kuunnella pari kappaletta, kunnes yksi tytöistä tokaisi tympääntyneenä, paska meininki. Lähdetään paikalliseen. Tuleva vaimoni kuitenkin muistutti, ettei pääsisi sisään alaikäisenä. Tilanne oli ongelmallinen. Mitä tehdä? Muutaman korvaan supattelun ja silmän iskun jälkeen päätimme lopulta, että paikalliseen lähtee tyttö, joka alun perin ehdotti sinne lähtemistä, ja minä. Toiset jäävät tansseihin. Iltani paikallisessa sujui mukavasti tytön kanssa. Valomerkin tultua lähdimme kävelemään hiljaisia katuja tanssipaikalle. Perille päästyämme kohtasimme kuitenkin tyhjyyden. Paikka oli pimeänä eikä ketään näkynyt, tanssit olivat loppuneet, olihan kello jo 2, aikamme kului liian nopeasti, koska meillä oli yhdessä erittäin rattoisaa, joten emme ajatelleet tansseja, etenkään sitä, että ne loppuvat jo 1. Ei auttanut muuta kuin lähteä kävelemään takaisin ja kohti kirkonkylän toria, halaillen ja toisiamme, kourien ja puristellen määrätyistä paikoista. Torilla suuntasimme Nakkarille, koska alkoi jo huikomaan. Onneksemme se oli vielä auki. Mutta sitten iski todellisuus, kummallakaan meistä ei ollutkaan enää rahaa, ainoastaan vain pennosia, eihän sitä pienessä hiprakassa muistanut, että ne tuli juotua. Pysähdyin miettimään hetkeksi. Sitten keksin, loistavan, ratkaisun. Sanoin tytölle, odottaa täällä, käyn hoitamassa yhden asian. Nakkarin myyjälle sanoin mennessäni, että tyttö saa syödä minun piikkiini, ja tulen pian maksamaan. Suunnistin läheiselle huoltoasemalle. Sen takapuolelle päästyäni potkaisin takaoven alaikkunan rikki, avasin oven ja astuin sisään. Tiesin kokemuksesta, missä kassalippaat yleensä sijaitsevat, koska olin ollut huoltoasemalla töissä, en tosin täällä vaan kaupungissa. Otin nopeasti kassan rahat, mitä oli mukavasti meidän tarpeisiin, ja palasin torille, missä tyttö söi jo ruokaansa. Menin Nakkarille ja kysyin, mitä olen velkaa. Ei mitään, Nakkarin tyttö vastasi ystävällisesti. Kiitin ja menin tyttöni luo. Juuri silloin paikallisen portsari, sen missä olimme olleet tytön kanssa, kurvasi kaprillaan viereemme. Kysyin häneltä kyytiä kotikylälle. Onnistuu, kun ostat mulle parit nakit ja juoman, hän vastasi. Sovittu. Kotikylän päästyämme, menimme tytön kanssa yöksi sisäoppilaitoksen patja- ja liinavaatevarastolle. Se oli ikimuistoinen yö, mutta suhteellemme ei tullut jatkoa, olimmehan molemmat jo varattuja. Nakkarin myyjä ja portsari olivat minulle entuudestaan tuttuja, koska vietin usein aikaa kirkonkylällä öisin, joko viihteellä tai soittelemassa. Toinen tapaus, vähän kiirettä. Nakkari liittyy tähänkin tanssireissuun, mutta ei sama mistä äsken kerroin. Olimme kaveriporukalla tansseissa kirkonkylän toisella tanssipaikalla. Siellä oli myös Roope-niminen kaveri, joka oli yli 2-metrinen meidän kylän poika. Hän ei kuitenkaan ollut meidän porukassa silloin. Vaan tapasimme hänet aulassa sattumalta ja jäimme juttelemaan. Roope poltteli tupakkaa, kun yhtye alkoi soittamaan tangoa.
Nyt tulee hyvä tango, tämä täytyy tanssia, Roope sanoi ja tumppasi tupakkansa vieressään seisoneen lyhyen miehen pälvikaljuun päälaella, se oli kuin tuhkakuppi. Mies alkoi vimmatusti, tanssia, tosin ei tangoa. Mies ei kuitenkaan uskaltanut sanoa mitään nähtyään kuka tupakan tumppasi, Roope oli siisti mies, hänen tapoihinsa ei kuulunut heitellä tupakan tumppeja lattialle, ja pälvi oli oiva tuhkakuppi niin siihen vaan. Tuohon aikaan tupakkaa sai polttaa melkein missä tahansa, ei ehkä kirkossa. Kun tanssit olivat ohi ja oli poislähdön aika, niin Seppo yksi porukastamme ehdotti, että ajamme nakkarin kautta, hän tarjoaa kaikille murkinat. Niinpä ajelimme nakkarille, josta Seppo haki meille 5 kaverille syötävää. Palattuaan autoon hän komensi Jokkea, joka ajoi autoa, mikä oli minun, Seppo komensi, nyt ja äkkiä ala ajaa, ja ajakin kovaa kotikylää kohti ja murkinat naamaan. Eikä siinä ollut mitään ihmeellistä. Muutaman päivän päästä menin käymään kaupungin huoltoasemalla, jossa olin ollut kesätöissä. Juttelin myymälän puolella kavereiden kanssa, kun poliisiauto ajoi tankkaamaan. Tuttu poliisi tuli kuittaamaan tankkausta ja kysyi samalla myyjältä, kenen auto pihassa on. Osoittaen minun autoa. Vastasin itse poliisille, koska näin ja kuulin kysymyksen, sanoin, minun auto. Ahaa vai sinun, poliisi sanoi ja hymyili, käy tuossa naapurissa, siellä kaipailevat auton omistajaa. Syytä en tiedä, mutta reikkari on listalla. Poliisiasema oli huoltoaseman vieressä. Menin heti asemalle selvittämään asiaa. Silloin minulle selvisi, miksi Seppo oli Kirkonkylän nakkarilla käskenyt Jokkea lähtemään rivakkaan kotikylää kohti, hän oli jättänyt maksamatta ostoksensa. Meidät kaikki kutsuttiin kuulusteluun. Menimme sinne kaikki yhdessä. Yksi poliisi kuulusteli kaikkia vuorotellen, ja huoneessa jossa odotimme vuoroamme, oli poliisin arkisto. Kävimme sen läpi ja saimme paljon uutta tietoa kaupunkimme, kunnon kansalaisista. Käräjille juttu ei kuitenkaan edennyt, sillä kylämme suurtilanomistaja sai tietää tapauksesta ja lupasi hoitaa asian. Hän oli käynyt maksamassa murkinat korkoineen päivineen. Tämä murkinat ostanut Seppo opiskeli insinööriksi, toimien teknisen alan opettajana, kunnes kuoli kaatuvan puun alle, oksa meni niskasta läpi. Ei kuullut veljensä varoitushuutoa, kun hän kaatoi puun, ei kuullut, koska Seppo kuunteli radioa, mikä oli hänen turvakypärässään. Kirkonkylältä on lisää tarinoita, ja niitä on paljon, kerron ne toisilla äänivideoilla, tässä kuitenkin pientä esimakua. Kerran tällä Kirkonkylällä olin tapani mukaan ravintolassa, oli talvi, ja sen yön hämärässä, pienessä pakkasessa olin kusella ravintolan nurkan takana, koska vessaan oli pitkä jono, joten jouduin tekemään valinnan suuressa hädässäni, teenkö lahkeeseen vai ulos. Valitsin ulos vaihtoehdon, joten menin lorottelemaan kulman taakse lumihankeen, kun olin tehnyt tarpeeni ja käännyin mennäkseni takaisin ravintolaan, niin säikähdin, koska takanani seisoi mies, lumilapio kädessään. Ja sanoi, näetkö tuon ikkunaan? Sanoin, siinähän tuo on. Etkö näe muuta? Kysyi mies. En, vastasin. Ikkunan takana on ihmisiä, jotka katsoivat sinun lorottelua, ja nyt viet kaiken keltaisen lumen kadun varteen, äläkä tule toisten meidän ikkunan eteen kuselle. Tein työtä käskettyä ja kannoin keltaisen lumen kadun varteen ja menin ravintolaan, kysyen tiskin takana olleelta tarjoilijalta, kuka asuu tuossa naapurissa. Kansallisosakepankin johtaja, sanoi tyttö. Sanoin siihen, no olivat ne ainakin nähneet. Oikein suuren mulkun. Jolla oli pieni kikkeli. Nämä muistot muistuttavat ajasta, jolloin nuoruuden huolettomuus maalasi elämää kirkkailla väreillään, etenkin keltaisilla sävyillä lumihankeen, ja välillä liikuttiin harmaalla alueella. Lue lisää tositarinoita tältä sivulta.